Morjesta, urakka jatkuu. Hajunpoisto veneestä. Vol mikä lie. Aika mones jo. Eli ne saniteettiletkut minä vaihan tuolta, tai poistan tuolta toiselta puolelta. Elikkä pöntön letkut, ne haisee ihan hirviälle. Niin semmonen urakka on nyt. Eli hajunpoisto veneestä jatkuu. Joo, tämä ei ole mitään hirveän mukavaa hommaa tämä. Näitten kanssa värkkääminen. Mutta minkäs teet? Kun vanhan veneen kun oot mennyt hommaamaan, niin töninkö mä teet? Ihan selvästi tönin teet. Uskoisin, että on löytynyt niinkö se yksi taas semmonen paha hajun lähe, niin tämä vanha sanitettiletku. Se on aivan oksettava haju, kun yritti haistaa tuolla huoneessa. Niin. Se ei auta kun aihtaa. Kuinkahan paljon sieltä valluu kaikenlaista smäkkiä. Tää on ihan hirviä tää haju. Ihan järkyttävää. Huoneessa, kun mä rupesin tätä huonetta tekemään, tätä verhoiluja, niin otin näitä pois ja tuota sitten kun haistaa tätä letkua, näkyy se tossa noin menee, se kiertää tuonne taakse. Ja tämän kun aukaisi tämän lunkan, niin aivan kauhia haju tulee. Niin vanha letku, niin se on pettänyt, kun nehän on semmosia sanitettiletkuja, mitkä pitäisi sen hajun poistaa. Eikö estä, että se ei tulisi läpi tosta letkusta, mutta tuosta letkusta tulee. Niin minä poistan nuo letkut tästä kokonaan. Mutta sen mä teen ensin nyt ennen kuin mä edes haavelenkaan ollenkaan, niin sen huoneen verhoilujen siivoamista. Se on aivan turhaa, se on aivan kauhia tuohon. Tulkaa haistaa, että panin tulupan tuohon. Ja jos se tuo tuluppa vähän auttaisi. Kun mä lähden sitä repimään nyt tuolta pois. Kokeillaanpa repiä sitä. No niin. Tuohon asti on päässyt, mutta nyt ei tiedä, että uskaltaako repiä tuota. Kun tuonne ei pääse yhtä liitintä irrottamaan. Pitäisi niin paljon purkkaa tätä venettä. Niin teinkö mä sillä, että mä leikkaan puukolla nyt poikki tuosta juuresta, mistä se menee tuonne läpi tuolta noin. Ja sitten tuolta toiselta puolelta myös. Teinkö mä sinne kanssa samaan, kun täällähän se on tuolla ahtaasti. Näyttääkö sillä niinkö, että tässä asutaan vielä muutaman päivän päästä? Minusta ei näytä. Täältä se letku pois. Tämä puoli onnistui hyvin. Mutta tämä toinen puoli. Niin tämäkin, kyllä mä tän sain sieltä. Pois ei siinä mitään, mutta lensi paskaa päälle. Se oli aivan umpitukosa tuo putki. Niinhän se on ollutkin, jos joku on alusta pitää seurannut tätä mun värkkäystä, niin sieltä jostakin monen vuoden takkaa, niin minähän silloin joskus yritin aukaista sitä toisen puolen pönttyä, silloin kun laitettiin tuo sähköpönttö, kun se oli tukossa. Niin mulla meni vähän hermot, mä hommasin sitten silppuavan pöntö. Niin. Nyt sitten mä katkasin sen putken tuolta, että sen oli joku mahdollisuus saada niinku pois. Niin se oli aivan niinku tukossa. Ihan ummessa. Ja sitten kun mä sitä revin, niin lensi ja silmään meni. Yritin huuhella tuolla hadan alla. Vähän kirvelee vielä. Semmoista se on. Sisäpiirivitsinä, niin onneksi lauantaina on saunapäivän. Nyt on keskiviikko. Vai tiistai. Eikö keskiviikko? Joo, mä pahen niin mitataan vielä tuo putki ja katsotaan tossa, kun ne on tuossa laiturilla.
Tämä on 240. 240. 40. Siinä on niinku 3 metriä tossa. Kuusi metriä. Kuusi 70 pitäisi olla tätä putkea. Siinä oli, kun se on Y-haara, mistä niin menee toi tavara sitten tonne likavesisäiliöön, niin se on ollut se varmaan osittain ongelma. Mutta nyt kun mä poistan ton toisen pöntön letkut, mä vaan suoraan yhden, niin siitä pitäisi tulla mun mielestä vähän parempi. Tämä oli se letku, mikä on aivan tukos. Tämä on itse asiassa uusittu letku. Silti tämäkin haisee läpi. Mitä letkua mä nyt sitten laitan tonne? Vaikuttaa, että tämäkin pitäisi olla mukaan ihan ok. Hyvää letkua. Niin. No. Joo, mä en tätä hommaa muistanut. Tämä tuli taas semmosena ekstra juttuna. Saataisko me kaikki tonne? Päästäisikö me kaikki tonne yhtä aikaa? Tonne pitää loikata, metrin loikka. Mulla on kamera, mistä ei saa kiinni. Mä hyppään tuohon kohti. Ei se onnistu. Pakko olla käsi. Oi. No, Lettermani pitää muistaa, että sitä ei kannata makkaraa leikata nyt. Sillä on leikattu jotakin muuta. Hanskat pois. Nurinperiä roskiin. Joo, kello rupeaa olemaan aika paljon ja huomenna pitäisi taas selvitä taas liikenteeseen. Mutta pakko on tää vene laittaa sillä, että tänne voi jättää taas. Niin minä laitan veneen ja niin jatketaan tätä projektia sitten niin seuraavana päivänä. Hyvää yötä. No niin, nyt on saatu uusi viemäriputki laitettua tuonne, missä se näkyy tossa noin. Ja menee tonne vessaan. Minä en sitä jaksanut kuvata, kun se oli niin sotkusta. Tai ei tämä uuden putken laittaminen ollut, mutta se oli niin työläs saada, kun mä yksistään värkkäsin. Ja toisen, mitä mä oon tehnyt teiltä Sallaa, niin mä oon käyttänyt vesisäiliön poissa ja eristänyt tuo vesisäiliön alusen. Ja nyt sitten on tätä seinää. Ajattelin, että mä tämän seinän eristän. Siinä on moottori on tuolla, mutta sitten siinä on kaikkia sähköjuttuja ja se on periaatteessa niin väliseinä siinä tuohon toiseen huoneeseen. Hirviä huonosti minun mielestä tehty nuo sähköt, ne ei ole niin sillä siististi nuo kaapelit, vaan kaikki menee sikisoki. Mutta en mä niille nyt tee mitään. Mutta mä tämän nyt liimaan uuden eristeen tuohon noin ja sitten laitan siihen liimalla kiinni tuon uuden kankaan. Kyllä mä sillain nyt teen. Niin mä nyt teen sillain vaan, että mä nämä roikkuvat, niin kuin tuossa kun roikkuu, niin tuon käytän pois. Mutta esimerkiksi tässä nyt tämä kattolevy täällä, niin tälle mä en tee mitään. Se näyttää tosi hyvältä. Eli pikkusen rupeaa oikomaan ja jatkan sitä sitten ehkä syksyllä tai jossakin vaiheessa talvea tätä hommaa. Sanoinko mä, että mä vaan vähän niin kuin tuota huonetta korjaan, niin mä oon purkanut koko kaapistotkin täältä jo. Elikkä en sitten korjannutkaan vähän se. Tuosta purin kokonaan se yhden kaapin pois. Niin. Mutta tuli semmonen tunne, että se on ihan turha, että jos tekee sinne päin, niin se on ihan sama tekeekö sitä. Tuonne pani jo tuon uuden kankaan.
tuonne reunaan. Ja nyt mä laitan vaan tonne sen eristeen. Nämä otan poissa, eristän ja laitan uuden kankaan siihen. Niin eiköhän ne taas seuraavat 30-40 vuotta kestä. No niin, oikein kun tältä kaukaa katsotta, niin se on ihan hyvä. Eli nyt on kaapin kohdalla uusi kangas, eristetty kokonaan tuolta perällä, missä tuo lamppu on, niin siellä on pikkusen ryttyä, mutta siihen tulee semmonen paneeli eteen. Se nyt ei periaatteessa haittaa. Tuossa toisessa huoneessahan mulla oli sillä, että siinä meni levy tuossa päällä. Että voihan mä periaatteessa nyt vielä tuohon tehdä sitten joskus levyn. Joskus, eli en koskaan. Mutta mä nyt pääsen kassaan takaisin ton kaapin. Toki kello on jo aika paljon, eli päivä siinä taas meni. Pahoittelen, mutta teiltä on tehnyt Sallaa täällä hommia. Mutta varmaan sitä edellisestä klipistä on aikaa jo viikko puolitoista. Ja vaan niin kuuma ollut. Sehän on ollut, oliko se yli 30 astetta lämmintä niin monta päivää putkea ja yötkin ollut aika lämpimiä. Niin aivot on ollut niin pehemiä, että ei ole kyennyt tekemään teille videoklippejä, mutta tämäkin huone, minkä mä purin kokonaan, niin on nyt valmis ja siellä on laverit. Yhden kerran jo siivonutkin tämän, mutta kun meillä täällä kävi porukkaa, niin piti vähän sitten raivata tilaa tuohon, että tänne mahtui. No sitten se, no katsotaanpa muuten se kakkaputki. Se kakkaputki, katsotaanpa. Niin, no pääseekö sinne nyt käsiksi, kun siinä on niin hirveänä romua. Eli nämä on nyt tehty nämä laverit. Eli siellä on kato uusi putki. Ja ja siinä kävi tuosta naapurivenneestä yksi poriseen minun kanssa sanoi, että se oli korjannut tuolla alumiiniteipillä vanhat putket ja hajut poissa. Eli kun minä olisin tiennyt, niin todennäköisesti se pahin hajun lähettäessä venneessä on ollut ne kakkaputket. Ja katsokaapa mitä mä tänne toiselle puolelle tein. Niin täällä on tämä vanha putki, niin tää on nyt alumiiniteipillä ensin teipattu. Sitten siihen on laitettu Armaflexi ympärille ja sen jälkeen teipattu vielä uudestaan. Ja nämäkin kaapit mä käytin poissa. Tuonne vaihoin nuo nahat. Tuohon vaihoin nahat. Siinä on mun laboratorio. Siinä on muuten uusi pilssipumppu. Ajattelin laittaa sen tonne sillä niin kuin automaattikäytölle. No, meillä oli tarkoitus nyt lähteä purjehtimaan tällä vennellä, mutta ei me vissiin lähdekään. Kun ajattelin, että puran myös nämä kaapit tästä poissa. Ne jo tyhjennettiin. Niin kun täällä on kans tämä nahka. Mutta mä oon sillain niin heittomerkissä nauttinut täällä, että mä oon asunut nyt tässä venneessä. Sitten mä oon kun mä yhdesti käynyt nyt kotona. Ja mulla on työkonekin mukana, mä oon tehnyt sitten töitä tuossa lomalla ollessani, mitä on ollut pakko tehdä. Ja niin. Homma etenee. Pöytälevynkin on tuonut jo tuohon, ja tämä pöytälevy, tämä ulkolevy, niin sitä en ole vieläkään saanut tonne paikalle. Mutta mä ajattelin, että mä turhaan sitä vielä laitankaan. Mä laitan sitten, kun mulla ei tuolla mitään enää eesä. Näin, siinä on meidän keittiö. Tuossa on keittiön kaappi. Joo, hyvin ne lähtee. Se on muutamalla ruuvilla. Tuolta piti vähän jyrsiä, johtuen siitä, että sen oli joku tehnyt sillä, että ajattelin, että se ei enää ikikuuna päivän ota sitä pois. Niin tossa toi tanko oli tehty sillä, että piti jyrsiä tuota takkaa, että sai pois. Tuossa oli ihan mahdoton irrottaa. Tiesi ihan kaikki sen vinkin, että jos ei ole oikean kokoisia niittejä, ei löydy kaupasta niin lyhyviä niittejä, niin peltisaksilla
Tässä on mulle tämmönen pieni haaste, tämä kun nämä on vasemman käden sakset ja mä oon yleensä tottunut oikean käden saksilla leikkaamaan. Tämmönen pieni vinkki vaan. Näin, niistä tuli niin lyhyviä, että pystyy käyttämään verhoiluun. Ilme on hyvä. Se on siinä. Olisiko siinä? Tuliko sieltä läpi? Ei tullut. No niin, nyt meillä on kaappi. Kaapit kuule niin ihan kliiniset. Ainoa vaan, että ilmarako on aika pieni tuolla, että voi olla, että pitää varmaan porata muutama reikä tuonne. Saa ilman kiertää. Täällä kaapissa. No se täällä on aika hyvää. Tuossa on tosi hyvää. Täällä. Joo, siellä on aina siellä täällä tossa on. Joo, kyllä tämä on hyvä. Vielä pitäisi kurkata, jos sen verran jaksaisi vielä värkätä, niin ottaa nämä pois, nämä levyt, mitkä on täällä. Ja katsoa, että mitä siellä niin tuolla kylellä on. Ja nämä niin kaapit on täällä viimeisen päälle. Näissä ei ole mitään. Siellä on niin puuverhoilu tuolla. Eli tollaisi olisi pitänyt tehdä alun pitäenkin tämä menee niin tuommoinen taustalla, tuommoinen puuverhoilu. Sennus meinas iskeekö. Mä ajattelin, että tämä ton keittiö sai valmiiksi, että nyt mulla ei mitään muuta kuin äkkiä vaan kurkata tonne niin toiselle puolelle. Ja mähän kurkkasin sitten sinne. Niin kauhia haju tuli tuolta. Siellä oli kans sitä nahkaa. No siellä oli kaikkia tämmöisiä naruja, mitä onkaan. Menneekö se nyt noskia? Mä tein sillain, kun nämäkin haisi, niin mä maalasin noi semmoisella lakkamaalilla. No niin puuosat mitä tuolla on. Kun näitten purkaminen mä yritin purkaa pois, niin ei onnistu. Tai onnistuu, mutta pitäisi tehdä sitten kokonaan uudet. Johtuen siitä, että ne on liimattu tuonne kiinni. Niin ei onnistu. No nyt kun tämä kohta näkyy sieltä patjan välistä, niin mä laitan tähän nyt tommosen eristeen ja sitten kankaanpalasen. Laitan sitten tähän venttiiliin, mikä tossa on, niin mä paan sinne 120 millisen tuulettimen. Puhaltaa tänne tuolta laatikoista poispäin, eli imemään ilmaa. Niin sehän periaatteessa pitäisi sitten se haju hävitä tuolta, kun siellä ilma kiertää. Mutta nyt kun se on ollut nuo luukut kiinni, siellä on ollut tavaraa ja siellä ei ilma kiertänyt, niin en tiedä, että pitääkö noihinkin panna noihin lattioihin jotkut ritiilet. No niin, nyt tämä taas. Aina välillä, kun meinaa kyllästyttää tuo niin sanottu tommonen ryskätekeminen, niin sitten välillä aina teen tämmöisiä nörttihommia, kun ne mua kiinnostaa erittäinkin paljon. Niin laitoin tommosen sellyn, tai mulla on nyt sellyreleitä, niin ollut kotona erilaisiin asioihin, valvontaa ja muuhun vastaavaan, niin laitoin sitten tähän tähän veneeseen on nyt laittanut näitä sellyreleitä, niin mulla on tuolla keulapikin tuuletus. Tuossa noin releen, niin mä saan sen päältä pois, kuuluu naks. Ja sitten mä saan tosta sen päälle. Eli mä pystyn etäohjaamaan siis näitä tuulettimia sitten, että ne on joko päällä tai pois, kun ne yleensä aina sitten unohtuu päälle. Jokainen näistä on totta kai kytkimen takana ja sulakkeiden takana. Muistakaa aina laittaa sulakkeet kaikkien laitteiden väliin.
Mutta sitten yksi, mistä pitää saada ilma vielä poistumaan, niin tuolta konehuoneen kautta, kun mä noiden takahuoneiden poistot, eli tuulettimet laitan sinne menemään siihen konehuoneeseen, niin sieltä pitää saada sitten vielä poisto pihalle silloinkin toimimaan, kun tämä vene ei ole käynnissä. Siellähän on se moottoritilan tuuletin, joka on tosi tehokas, mutta eihän se ole päällä niin silloin kun moottorin käynnissä. Ja nyt se ei koko kesänä ollut käynnissä. Tämmöisiä minä värkkäilen täällä niin nämäni väleinä, kun tuntuu, että ei jaksa millään ryskähommaa. Mutta hei, nyt mulla kuivuu se liimu, mutta lähdetään liimaa sen. No niin, nyt tämä on valmis. Ei tämä valmis ole, mutta tämä on niin valmista, että tänne vihtii ne patjat tuon. Eli siinä on verhollut laitettu paikalle ja siellä on verhollut paikallaan. Jonkunlainen tosta tuli tosta. Eli joutuin laittamaan kangasta, vaikka puhuinkin sillä edellisellä klipillä, että ei tarvitse laittaa. Sinne on laitettu puhalli. Puhaltaa. Toimii etänä. Eli pystyn laittamaan päälle ja pois sen mukaan, miten itse haluan. No niin, tämä remontti-osio taas on varmaan tullut siihen päätökseen, että on aika kiittää. Eli kiitos kaikille niille, jotka tänne asti jaksoi tätä videota katsoa. Ja nähdäänpä sitten seuraavalla videolla.